Joo, eli Pirkkalasta varhaiskasvatuksen digituuttorina ollut nyt sitten elokuusta lähtien. Vähän jo vastaavanlaista hanketta tuossa viime keväänä pääsin tekemään vähän etukäteistyötä ja pääsin samalla sitten jo vähän keväälläkin tutustumaan näihin hankkeen kuvauksiin, mutta mun aihepiirinä olisi tämmöinen laaja-alaista oppimista hankeyhteistyöllä Pirkkalan varhaiskasvatuksessa. Ja katsotaan, jos mä saan eteenpäin. Eli laaja-alaisessahan osaamisessa niin ihanasti VASUssa on digitaalinen osaaminen sieltä nyt irrotettu ja sinne kuuluu nyt ajattelu ja oppiminen, kulttuurinen osaaminen, vuorovaikutus ja ilmaisu, itsestä huolehtiminen ja arjen taidot, monilukutaito ja sitten toi digitaalinen osaaminen ja osallistuminen ja vaikuttaminen. Ja sitten mä halusin vielä laittaa noi oppimisen alueetkin tuohon, eli kieltenrikas maailma, ilmaisun monet muodot, minä ja meidän yhteisömme, tutkin ja toimin ympäristössäni ja kasvan, liikun ja kehityn. Ja mä halusin laittaa nämä sen takia tähän, että me haluttiin näillä hankeyhteistyöllä niin ihan näitä kaikkia osa-alueita tuoda näissä meidän, mitä mä tuossa kohta esittelen, niin siellä mukana, että me ei haluttu, että tämä digitaalisuus on millään tavalla irrallinen osa, vaikka hanke sitä pelkästään käsitteleekin, mutta me haluttiin muiden hanketyöntekijöiden kanssa tehdä vähän yhteistyötä ja haluttiin, että mikään niistä ei ole irrallinen osa, vaan että me pystyttäisiin näyttämään, että ne kaikki kuuluu vähän niin kuin yhteen. Ja meidän hanketyöntekijöitä on tämmöinen Lukuiloa-hankkeen työntekijä Sanna ja sitten meillä on Ilo kasvaa liikkuen -hankkeessa ollut Pia ja Elina ja sitten Uudet lukutaidot -hanketta on tehnyt minä. Ja meidän ajatus lähti viime keväänä Digiloikka-koulutuksesta, jossa oltiin liikuntahankkeen tekijän kanssa. Ja mietittiin, että jonkinnäköistä yhteistyötä voitaisiin tehdä, kun mun tämä Uudet lukutaidot-hanke alkaa. Ja Digiloikka-koulutus antoi siinä mielessä hyvän alkusysäyksen tälle, että se koski nimenomaan tuommoista ohjelmointiosaamista ja liikuntaa yhdessä. Ja elokuussa lähdettiin sitten enemmän sitä suunnittelemaan ja todettiin, että tehdään kolme erilaista kokonaisuutta ja eri ikäluokille. Ja alussa lähdettiin suunnittelemaan 5-vuotiaiden tämmöistä piipot-seikkailua. Ja tavoitteena siinä oli se, että me tuotaisiin sitä ohjelmointiosaamista niin lasten kuin aikuistenkin arkeen mahdollisimman monipuolisella tavalla ja niin, että se tulisi sinne henkilökunnallekin sellaiseen tietoisuuteen, että tämä on oikeasti niin kuin kaikkea, mitä me tehdään, ja me voidaan tehdä sitä ihan missä vaan. Piipotti tietysti toi meille sellaisen hyvän alkusysäyksen siihen, että me saatiin semmoinen tuttu ja turvallinen ohjelmointiin tarkoitettu hahmo sekä lapsille että henkilökunnalle. Mutta sitten sen ympärille me luotiin aika monipuolinen tämmöinen seikkailu. Ja alkukirjeenä me lähetettiin lapsille semmoinen tervetulokirje ja myöskin henkilökunnalle vähän ohjeistusta siitä, että miten paikalle saavutaan. Ja me kehitettiin sinne 4 toimintapistettä ja tässä kohtaa, kun me sitten oltiin alkuun päästy, niin me todettiin, että meillä on vielä kolmaskin hanketyöntekijä tuolta Lukuiloa-hankkeesta ja pyydettiin hänet sitten vielä siihen mukaan meidän kanssa, niin saatiin vielä laajempi tästä meidän toiminnasta. Ja näistä meidän 4 toimintapisteestä yksi oli tuommoinen oma toimipiste, jossa meillä oli tuommoiset värikoodit. Meillä oli isot A4-kokoiset 4 eri väriä ja sitten niiden takana oli jonkunnäköinen toiminta, liikunnallinen toiminta. Ja sitten meillä oli tämmöiset värikoodikortit, joilla oli helpompia 3 koodin tämmöisiä koodilappuja ja sitten oli tämmöisiä 5 koodilappuja. Ja tarkoitus oli se, että numerojärjestyksessä, värijärjestyksessä käydään tietyn
ison värin luona ja tehdään tehtävä, palataan takaisin alkupisteeseen ja sitten mennään seuraavaan. Eli tämmöistä värikoodausta. Sitten meillä oli tämmöinen köysikiipeilytehtävä, joka oli sitten meidän liikuntahankkeen työntekijän tehtävänä ja toimintapisteenä. Siinä meillä oli kuvat, jossa lasten piti laittaa kuvat oikeisiin järjestykseen, että miten köysikiipeilyssä, jos on kaksi köyttä ylhäällä ja alhaalla puiden välissä, niin miten pääsee sinne köydelle ja miten pääsee köyden toisessa päässä olevan piipotin luokse. Ja ennen kuin lapset pääsi kiipeilemään, niiden piti ratkaista, että missä järjestyksessä kuvat pitää laittaa, jotta pääsee sitten piipotin luokse. Sitten digiloikkakoulutuksesta mukavasti saatiin toi ruudukkojuttu, eli tehtiin ruudukoita, tuommoisia pieniä ohjelmointiruudukoita tuonne pihalle. Tämä siis toteutettiin ulkona tämä koko tämmöisissä puistoissa tai kentillä. Ja sinne piirrettiin noin ohjelmointiruudut ja sinne Bluebotti laitettiin merkkinä. Ja tämä tehtiin parin kanssa, eli lapset toinen toistensa kanssa selästä koodaamalla. Eli keskelle selkää merkki, niin siitä kaveri tiesi, että nyt pitää astua yksi askel eteenpäin. Ja sitten olkapäistä käännös askelia. Ja tämä oli ensi alkuun aika haastavaa 5-vuotiaille, mutta vähän kun ne siinä opetteli, niin tosi hienosti osasivat sitten jo mennä ja vaihtelivat sitten jo paikkaa ja paria. Sitten meillä oli vielä tämä Lukuiloa-hankkeen tekijä, joka niin kuin tuosta kuvastakin näkyy, että siellä kerättiin piipottisanaan kirjaimia, jotka olivat häneltä hukkuneet ja sitten lasten piti yhdessä tämän hanketyöntekijän kanssa löytää ne käänteisessä järjestyksessä, missä hän oli kulkenut, kun hän oli ne hukannut, niin se olikin mielenkiintoinen. Mentiin vähän niin kuin väärinpäin koodausta. Mutta loppujen lopuksi sitten värikoodein lapset löysi kirjaimetkin oikeille paikoille ja saatiin sitten seikkailupäätökseen. Tästä saatiin tosi hyvää palautetta henkilökunnalta tästä hankkeesta tai tästä seikkailusta, että olipas niin kuin avaava. Ja tämän jälkeen aika monissa päiväkodeissa käytettiin piipotteja tosi paljon. No sitten kun me saatiin nämä 5-vuotiaat kaikki täällä Pirkkalassa piipottiseikkailun käyneiksi, niin sitten me ruvettiin suunnittelemaan 3-4-vuotiaiden seikkailua ja siihen me päädyttiin Kultakutriin ja 3 karhuun. Ja tämä päätettiin oikeastaan sen takia, että meillä iPadeista löytyy myöskin sellainen sovellus, jossa tuo Kultakutri ja 3 karhu-seikkailu on satuna kuunneltavissa ja sitten myöskin siinä oli muutamia muita toiminnallisuuksia. Videotervehdys laitettiin Kultakutrilta etukäteen lapsille ja siinä oli Kultakutrilta terveisiä, että hän on vähän sairastunut eikä hän voi auttaa karhuja ja karhut tarvitsisivat apua ja ne ovat tuolla läheisessä metsässä. Ja näin sitten lapset tulivat metsään meitä tapaamaan ja meillä oli siellä 3 toimintapistettä. Ja tällä kertaa meidän liikuntapiste oli oma toimipiste ja siinä oli tämmöisiä, täällä on ainakin esimerkki tuosta hyppäämisestä, niin isäkarhulla, äitikarhulla ja pikkukarhulla oli jokaisella vähän omanlaisensa tyylit näissä jokaisessa liikuntatehtävässä, mitä siellä oma toimipisteellä sitten löytyi. Sitten meillä oli tämmöiset riimikuvakoodit, jossa oli riimittelyä tämän Lukuiloa-hankkeen puitteissa ja erilaisia riimejä ja lasten piti löytää oikea kuva riimisanalle, mikä se sitten voisi olla. Ja me oltiin tietysti sitten hahmoina siellä isäkarhuna, äitikarhuna ja pikkukarhuna me hanketyöntekijät ja meillä oli jokaisella ne omat pisteet. Mulla oli tämä satukuva palapelikoodi, eli äitikarhulla oli palapelin palat huiskin haiskin, kun pikkukarhu oli lähtenyt päiväkotiin aamulla, eli tämä meidän liikuntahanketyöntekijä olikin päiväkodissa, ei ollutkaan paikalla, niin se olikin sotkenut huiskin haiskin kaikki palapelin palat ja lasten piti sitten ne etsiä ja koota paikoilleen ja sitten siellä oli puurokulhot ja tuolit ja
sängyt sitten lasten mukaan järjestyksessä ja sitten me huomattiin, että niistähän tuli koko tarina ja lapset osasi tosi hienosti kertoa. Huomasi, että oltiin etukäteen tutustuttu siihen tarinaan ja lapset osasi niiden kuvien perusteella hienosti kertoa, että miten tarina meni. Näin saatiin vähän erilainen koodijuttu taas aikaiseksi. Sitten meillä on nyt ihan viimeisiä kertoja menossa. Meillä on nyt tänä keväänä ollut tämmöinen piippolabaariseikkailu näille 0-2-vuotiaille. Ja tämä oli meille oikeastaan varmaan kaikkein haastavin seikkailu niin kuin miettiä ja toteuttaa, kun kyseessä on niin pieniä, että miten me saadaan riittävän yksinkertainen ja semmoinen, että me saadaan vieraat ihmiset, jotka menee ihan pienten kanssa yhtäkkiä tekemään tämmöistä pientä toiminnallisuutta, niin miten me saadaan sitten sellainen, että me saadaan ne mukaan siinä pienessä hetkessä. Mutta sinne me saatiin 3 toimintapistettä. Me saatiin tämmöinen satupiste, joka sitten oli lukuiloa hankkeen piste. Siellä kerrottiin piippolabaarin tarinaa kuvien kautta siitä, että mitä ne eläimet syö ja miten ne tietysti ääntelee. Ja kun piippolabaarissa oli tuo ääni, niin jokaisella näillä pisteillä meillä sitten se eläinten äänet oli se juttu, mitä jokaisella pisteellä tuli. Ja tuossa liikuntapisteellä meillä oli 3 erilaista liikuntajuttua. En tiedä, näkyykö sieltä yhtään niitä tekstejä, mutta siinä eläinten piti mennä keräämään niiden ruokia, eli possut keräsivät noita porkkanoita ja porkkanoiden luokse mentiin tietynlaisella liikkeellä ja sitten vähän äänneltiin possun tavoin ja myöskin sitten syötiin niitä. Jokaisessa eläimessä oli sitten omanlaisensa liike ja yritettiin niihin vähän hakea myöskin sellaista, että ollaan alatasolla ja keskitasolla ja ylätasolla. Sitten oli tietysti tuo digipiste ja siinä oli mulla iPadit ja mä olin tehnyt niin, että aina ennen sitä seikkailua niin mä olin ottanut sen oman ryhmän, jonka lapset siinä oli, niin mä olin ottanut niiden iPadin ja tein sinne tuolle GoTalkNow sovellukselle tuommoisen eläinsivuston, jonne olin sitten nauhoittanut myöskin eläinten ääniä. Ja sitten tämän tuokion jälkeen niin heille jäi sitten se käyttöön, eli he pystyivät sitten käyttämään tuota samaa eläinten äänijuttua vielä loppupäivänä tai seuraavina päivinäkin niin kuin hyödykseen. Ja sitten mulla oli omassa pädissä oli myöskin tuo semmoinen sovellus, missä oli eläinten ääniä toisenlainen, niin niistä kuunneltiin. Ja lähinnä tekniikkana oli se, että opeteltiin vähän sitä painamistekniikkaa, millä saadaan se ääni tulemaan. Ja aika monta kertaa saatiin iPadit sekaisin, kun lapset löysi sieltä uskomattomia sormijuttuja, millä ne sai sellaisia toimintoja iPadeista aikaiseksi, mitä itsekään en tiennyt, että voi saada. Ja sitten me tehtiin vielä tuolla ChatterKids-sovelluksella. Lapsilla on aika monesti eläinaiheisia vaatteita tai tossuja tai muita, niin sitten me otettiin vielä sellaisista kuvia ja sitten me laitettiin niille vielä ääniä. Ja se oli aika innostavaa ja voi sanoa, että tämä toimintapiste oli sellainen, että noista muista toimintapisteistä tulijat, niin vähän odottelivat siellä oven takana jo, että koska me lopetellaan ja muutamat lapset ei meinannut millään lopettaa. Heidän mielestä oli tosi hauskaa, kun niitä ääniä tuli sieltä tossuista. Ja noin 2 aikaisempaa seikkailua meillä oli tuo ulkotiloissa, niin tämä oli sitten tuolla sisätiloissa ihan. No sitten meillä on myöskin muita yhteistyöprojekteja. Nämä 3 projektia on nyt vähän niin kuin vedetty. Ja sitten meillä on muitakin yhteistyöprojekteja. Ja yksi on liittyen tähän Pirkkalan 100-vuotisjuhlavuoteen, joka nyt tänä vuonna on. Ja siihen me ollaan tällaista satukirja-ajatusta tässä kerätty. Eli aiheena on ollut ennen nyt ja tulevaisuudessa sadutusta. Ja sitten
BookCreator-sovelluksella niitä satukirjoja on nyt niin kuin toteuteltu. Tarkoitus oli niistä tehdä semmoinen yhteinen satukirja, eli kaikissa päiväkodeissa lapset saduttaa tästä aiheesta ja sitten BookCreatorilla tehdään siitä se kirja ja sitten niistä tehtäisiin yhteinen kirja. Ja henkilökunnalle pidettiin tämmöinen yhteinen opastus, jossa Lukuiloa-hankkeen työntekijä piti tästä sadutuksesta ja sitten mä opastin BookCreatorin käytössä. Ja näistä satukirjoista on nyt tarkoitus tehdä tämmöinen satukirjaseikkailu, jossa sitten myöskin liikuntahanke tulee mukaan. Ja meidän olisi tarkoitus laittaa tänne ympäri Pirkkalaa nuo sadut QR-koodin taakse katsottaviksi ja luettaviksi. Niin tuossa toukokuussa. Ja sinne todennäköisesti tulee sitten myös vähän liikunnallisia toimintoja. Sitten me innostuttiin vähän vielä lisääkin tekemään näitä yhteistyöjuttuja ja tässä viime viikon perjantaina tehtiin tämmöisiä tuttuja kissalauluja videoille, joissa meillä on myöskin vähän hankeesittelyä mukana. Ja tuossa lukeekin, että on vielä vähän teon alla, että sain sen verran kuvakaappauksia noista otettua, että green screen -tekniikkaa iMovieilla vähän harjoiteltiin siinä ja samalla sitten ajateltiin, että saadaan sitä tuonne ryhmiinkin, että tällaisiakin mahdollisuuksia on käyttää. Ja sitten kun itse kuljen tässä päiväkodeiden välillä, niin voisi sitten vähän opastaa sitäkin, että miten voi sitäkin tekniikkaa käyttää ja hyvin helpolla ja yksinkertaisella tavalla. Ja sitten meillä on kesätoimintaa heinäkuussa, kun on tuommoista kesäpäivystysaikaa, niin siihen meillä on tulossa sitten vielä yhteistä materiaalia Pirkkala 100 -teemalla. Kaikkien näiden hanketyöntekijöiden kanssa yhdessä tehdään semmoisia valmiita materiaalipaketteja, joita sitten voivat kesätoiminnassa käyttää. Ja sitten mä ajattelin vielä tähän loppupuolelle kertoa, että muutakin tietysti tässä Uudet lukutaidot-hankkeessa tehdään kuin vain pelkästään yhteistyötä. Eli ihan näitä virallisiakin asioita. Eli meillä on tämmöiset pedakahvilat, niin siellä me käytiin nämä osaamisen alueet koko tämän Vakan henkilökunnan kanssa läpi, tai ainakin niiden, jotka siellä olivat. Ja tässä kevään aikana meidän piti tehdä TVT-suunnitelma, mutta sitten me päädyttiinkin siihen, että laitetaan se TVT-suunnitelma sinne osaksi VASUa, eli sinne VASUn sekaan, ei niinkään erillistä suunnitelmaa. Mutta sitten kuitenkin haluttiin jonkunnäköistä semmoista pientä opusta henkilökunnalle, niin päädyttiin tämmöiseen digitaitokäsikirjaan. Ja siitä me ajateltiin, että siihen tulisi jollakin tavalla nämä lapsen oppimisen osaamisen alueet ja sitten myöskin henkilöstön osaamisen alueet. Ja sitten mä itse ainakin haluaisin, että siellä olisi noita digiturvataitoja ja sitten jonkunnäköistä laitetietoutta. Ja tarkoitus olisi, että ne olisi valmiina tuossa toukokuussa, että niitä pystyttäisiin sitten käyttämään heti elokuun alussa, kun palataan töihin. Ja mediataitoviikolle tein semmoisen materiaalipaketin, mitä pystyi käyttämään pelkästään tai oikeastaan vaan niin kuin aamupiireillä. Toki niitä pystyi käyttämään muuallakin, mutta ne oli nimenomaan tehty sillä, että pieniä tämmöisiä mediajuttuja aamupiireille. Ja osa niistä oli puoliksi otettu sieltä mediataitoviikon materiaaleista, mutta niin, että ne oli jo vähän niin kuin tehty valmiiksi niitä sisältöjä lisää siihen niihin ideoihin, eli ne pystyi ottaa heti käyttöön. Sitten tässä kevään aikana olen lasten kanssa väritellyt tuohon Pirkkala 100 -teemaan liittyen tämmöisiä lasten tervehdyksiä. Meillä on tämmöinen Pirkkalan piktogrammin alle olemassa, jonka kuva on tuossa sivussa. Ja sitten Chatterkit-sovellusta apuna käyttäen, niin lapset on saanut kertoa Pirkkalasta erilaisia asioita. Ja niistä mä oon koonnut nyt semmoiset 4 erilaista SWEI-esitystä, missä on eri päiväkotien. Pääasiassa ne on 5-vuotiaiden lasten videotervehdyksiä, mutta
lapset kertoo niissä Pirkkalasta erilaisia asioita. Toiset enemmän ja toiset vähän vähemmän, mutta tuosta näkee vähän tuossa vieressä, että minkälaiseksi ne muuttuivat sitten, että ensin lapset väritti ne ja sitten otettiin kuva ja vähän tuunattiin niitä ja laitettiin vähän juttua. Niin aika mielenkiintoisen näköisiä ja hyvin monipuolisen näköisiä niistä sai tehtyä, että ihan kiva idea. Lapset sai tietysti sitten kotiinsa sen värityskuvan mukaansa ja mielenkiinnolla haluaisin kyllä kuulla, että mitä lapset on sanonut kotona, että mitä he on tehneet, kun kotiin tulee pelkkä värityskuva. Sitten me saatiin ihana tuommoinen Pirkkala-laulu lasten sanoittamana tässä, että Orfit-bändi teki meille lastenlaulun tästä Pirkkalasta ja tämän Pirkkalan juhlavuodesta ja siihen olisi tarkoitus tehdä tämmöinen oma videointi tässä vielä lasten kanssa kevään aikana, että mitä kaikkea lapset on touhunut Pirkkala 100-teeman puitteissa ja ehkä sinne vähän laulua ja tanssia ja kaikkea muutakin saadaan vielä mukaan. Ja tässä on meidän siitä digitaitokäsikirjasta nämä oppimisen osaamisen alueet 0-2-vuotiailla, että tällaisia me suunnitellaan vähän. Tarkoitus olisi, että tämän ulkoasu muuttuisi toisenlaiseksi. Että meillä on ajatuksena se, että sinne tulee lasten piirtämiä tietokoneita, piipotteja, mitä ne nyt piirtääkään, robotteja. Niin tarkoitus olisi tehdä tästä vähän tämmöinen leikkisämpi, mutta nyt tämä on tällaisessa vähän virallisemmassa muodossa, että saatiin näitä sisältöjä tänne aikaiseksi. Mutta ulkoasusta vielä tulee toisenlainen toivottavasti. Joo. Kiitos kovasti ja tässä oli mun osuus aika lailla kokonaisuudessaan.